Käy. No niin, tässä on meillä nyt kakku. Siinä on nauloja, bensiiniä ja flamegainia. Ja loisteputki, joka toimii ikään kuin sytyttimenä. Näin kakku paistuu pinnaltakin rapeaksi mikroaaltouunissa. Kytkemme virran. Onko virta valmiiksi? On. Joo. Asetamme ajan. Tämä vaatii noin 28 minuutin. Hehkuttamisajan. Niin ja kypsennysaika on pitkä, koska haudutus on tapahtuu. Tässä on hidas haudutus. Joo, no niin, nyt suljemme luun. Ja tämähän hehkulamppu syttyi. Kakku pitää nimenomaan valossa saada. Lämmetä rauhassa. Tuossa sinä puuttanut tuo lasi, niin olisi nähnyt mitä siellä tapahtuu. Kyllä siellä tapahtuu. Niin, mutta olisi ollut kertomista jälkipolvista, kun itse räjähdetään maan päällä. Se palaa ihan hyvin se hehkulamppu. Hyvin loistava. joo. Jumalauta. Ilmaissähköä. Nyt alkaa höyrystyminen. Tää on semmonen uusi kiertoilma mikroaaltouuni höyrystämisellä varustettu. Linkous puuttuu. On todella kirkas. Kyllä, todella On. hyvin toimii. Pärkeä pihavalo. Loisteputki siis on tuolla mikroaaltouunissa. Nyt Toi alkaa kaikki tietää. pikkusen porista pohja. Pohjakin paistuu rapeaksi tässä kakusta. Pärkeä pihavaloksi tuo olisi Tuo pitänyt loisteputki laittaa. toimii paremmin kuin se aion. On. Mut Loisteputkissakin on näköjään eroja. on. Laatueroja. Huomattavia eroja. Pitäisikö laittaa tuo sprayputki vielä? Olikohan siellä liian vähän sitä bensiiniä? Ei, kyllä siinä on. Kyllä siellä on ihan tarpeeksi sitä. Koitetaan hieman kameralla. Samsungin, ei kun Polestarin mikroaaltouuni on laadukas, koska se kestää. Ja kestää. Ja kestää. Kestää, kun sanoo box. Mites me saatu se niinku Das Ende toteutettua? No. Pitäisikö meidän nyt tarkistaa, että onko täällä... Ei, täällä ei ole ollenkaan nyt tapahtunut höyrystymistä. Lisää petrol. Itse asiassa se putkikaan ei olisi kärsinyt Pitäisikö siellä. antaa tulta sille? Joo. No niin, eli Elikkä nyt... hieman tehostamme Ei, mut kyskentelyä. hei, elikkä pärkeä kun se on bensoa kerta, niin se... Joo, mutta sitä on niin vähän. Niin, mut tullahan se silmille. Ei se niin vaan. Tuolla tulitikkuja. Sisällä oos. Tulitikku voisi olla ehkä Kyllä se turvallinen. tuosta kärsii. Mikropoika kärsi. Ei, tässä ei oo se. Ole. Käykää paperia vähän se. Laittaa vähän flamegamin kanssa tuo paperi.